tällä videolla mä näytän teille 2 secrettiä. Nää ei oo siis mitenkään niinku hirveen sellaisia secretteja, mutta kuitenkin sellaisia, mitä on hyvä tietää. Ja nyt lähdetään ensimmäisen pariin. Okei, sun pitää mennä tänne näin. Sitten sun pitää mennä Creative Studioisseihin. Sitten katsotaan, mä en muista nyt ulkoa, mikä se taitaa olla toi Stage 4, joo. Sun pitää mennä sitten Stage 4:lle. Tänne näin. Sitten tonne noin pitää sun kiivetä. Itse asiassa sun kannattaa ottaa reppu ja sinne jetski. Sitten menet tänne väliin. Tänne näin. Menet tänne alle. Joo, mä oon vähän jumissa tässä. Niin hyvä. Sitten ja ottaa tää tästä. Ja voit mennä tonne näin. Ja täällä on tällainen secret. Mennään seuraavaan secrettiin. Elikkä seuraavana suosittelen ottamaan tähän hookshottiin. Sitten suuntaat tuonne lumiluomille. Se taitaa olla tuolla noin. Tänne näin päästään. Sitten mä ainakin menen niinku vähän oikealla tästä. Tuonne noin. Okei. Joo. Sitten menet vaan tästä. Ei tolleen. Tällä. Joo. Täällä jos sulle tällaista isoa lautaa, niin tästä sä voit ottaa ilmaiseksi 2. Sitten tänne näin. Lasket vaan tän näin alas. Ja nyt kun sä oot päässyt tän alas, vedetään vaikka pois. Sitten voit lähteä tänne näin tänne vanhalle mapille. Kirjoittakaa mut kommentteihin, että kaipaatteko tätä mappia tai jotain. Mä ainakin. Mutta täällä on sitten semmonen, mitä jotkut on luullut, että tonne ei mitenkään pääse, mutta tuolla on yksi paikka, mihin pääsee vielä. Se pitää mennä näihin raunioihin. Sitten täällä on tällainen kulma. No niin mä pääsin. Tällainen paikka. Vähän glitchailee tää paikka nyt. Toiminnassa. Ja sitten täällä ei oo mitään erityistä, mutta tällaiset näin. Oli sellaiset ja arvostaisin, jos muistaisit tykätä ja tilaa.